Tervehdys arvoisat katsojat. Olemme tänään Siuntiossa ja täällä minulla on vieraana Ines Nilla-Bassi. Hän on inkoolainen energiatyöskentelijä, energiahoitojen antaja. Hän työskentelee myöskin Karjaalla sekä Helsingissä. Tervetuloa Ines tähän ohjelmaan. Kiitos. Joo. Teet energioiden kanssa töitä. Voitko lyhyesti kertoa tästä työstä, mitä teet? Ja käsitellään sitten lopussa vielä tarkemmin. Joo. No, siinä on monta eri muotoa, mitä mä teen. Viimeksi tuli tämä prananaadi, mikä on tällainen tiibettiläinen hoitomuoto. Ja se on antanut vähän niin kuin sellaista... Mitäs mä sanoisin, struktuuria siihen mun elämään. Kyllä. Enemmän kuin mikään muu, koska siinä on näitä meditaatioita ja, ja harjoituksia, mitä pitää tehdä päivittäin. Ja, et se on antanut aika paljon. Kyllä, kyllä. Joo. Millä tavalla sinun oma henkinen tarina sitten sai alkunsa? Elikkä onko tämä henkisyys seurannut sinua niin kuin lapsuudesta asti ja nämä tällaisten asioiden kiinnostukset, vai mistä se on saanut alkunsa? Ei missään nimessä lapsesta asti. Aion. Mä olin aika sellainen onneton lapsi, joka oli tosi herkkä. Ja, no, tavallaan siinä mielessä, että mä olin liian herkkä tähän maailmaan tavallaan ja otin kaikki niin kuin negatiiviset asiat itselleen ja yritin selvittää niin kuin, ja pitää perhettä kasassa ja muuta sellaista. Ja, missä mutta, olet syntynyt? Mellunkylässä. Mellunkylässä Helsingissä? Joo, Helsingissä. Aivan, aivan. Joo, ihan maaseudulla tavallaan silloin, siihen aikaan. Mutta olet kuitenkin ruotsinkielinen niin kuin omalta niin kuin kieleltäsi. Joo, ja olen asunut koko ikäni silleen, niin kuin ruotsinkielisissä paikkakunnissa. Kävit vaan syntymässä Mellunkylässä. Ei, kun mä asuin kyllä pitkään siinä. Ah, joo. Kunnes mä menin naimisiin, että se oli niinku perheen niinku asuntoa silloin. Joo, kyllä. Joo. Minkälainen oli tämä perhe, mihin synnyit sitten? No, siinä oli isä ja äiti ja kaksi veljää. Joo, vähän sellainen niinku ankee olo tavallaan siinä mielessä, että isä oli ollut sodassa ja toi tavallaan vähän sellaista niinku mitäs mä sanoisin? Sodan traumoja. Niin, traumoja mukaan, joo. Kyllä. Mut muuten ihan sellaista. Vähän yksinäinen mä olin, että se oli siinä oli kyllä pikku kylää, mut mun ikäisiä tyttöjä ei ollut. Nämä sodan traumat, mitä isä toi mukana sodasta, niin ne tietyllä tavalla varjosti sitä perheen henkistä elämää. Joo, kyllä. Joo. Joo. Ja sitten äiti oli ateisti ja sitä hän kyllä paasas. Isä kuului kyllä kirkkoon, mutta ei ollut paljon sanottavaa. Aivan, aivan. Haasteelliset aloitusolosuhteet. Niin, oli ollut jo. Kyllä, kyllä. Mitkä on tavallaan, jos mietit sitä lapsuutta, niin ne semmoiset tärkeimmät asiat sieltä omasta lapsuudesta, noin henkistä kasvua silmällä pitäen? No joo, ensin oli sellaista vähän negatiivista, koska mä muistan, kun pienenä käytiin naapurin tyttö, siinä oli yksi naapurin tyttö kyllä, mutta ei me kauhean paljon leikittiin, mutta mentiin varastamaan kukkia toiselta naapurilta. Ja sitten kun me mentiin kotiin, niin mä olin ehkä 5 tai 6 silloin, niin mulla oli se kukka kimppu siinä ja mä sanoin, että mä vien sen tänä äidille. Niin se tyttö sanoi, että me ollaan varastettu sitä. Jumala näkee kaiken. Ja Jumala rankaisee meidät, niin mä ajattelin, että voi hitsi, en mä tollaista Jumalaa halua. Sitten mä päätin, että okei, vaikka oli ollut jotain jossain, niin ei sen jälkeen ollut. Aivan. Mä heitin kukat menemään ja sitten menin kotiin. Kyllä, kyllä. No miten tosiaan sitten perhe- ja kouluaika lähti siitä ihan normaalisti? Siellä ei mitään niin kuin suurempia, vai miten se elämä? No, mä olin ehkä sellainen niin kuin auttaja siinä, että mä aina yritin auttaa näitä niin kuin heikompia koulussa ja olla niiden kanssa, ja et niillä olisi parempi olla. Ja se tarkoitti sitä tietysti, että mä en ollut jengeissä mukana. Joo.
Kuvasit tuossa haastattelun alussa, että olet ollut aika herkkä lapsi, niin kuin pienestä pitäen. Ja tuota, millä tavalla se sinun lapsuudessa sitten näkyy tämä herkkyys? No ehkä sitä, että kun oli vaikeeta, niin tavallaan niin kuin sulki itteensä, laitoi suojaa ympärille, että pärjäisi tässä elämässä. Kyllä. Koitko sen tavallaan maailman poissulkemisen takia myöskin yksinäisyyttä siitä? Joo, kovin yksinäinen. Joo. Tunsin olevani, vaikka oli kyllä kavereita jonkun verran, mutta ei ihan kotinurkissa. Toiko tämä yksinäisyys sitten tunteen, että kuuluuko tähän ympäristöön, missä on, vai tuliko sinulle jotain kaukokaipuun tunteita johonkin muuhun ympäristöön tai olosuhteisiin? Kyllä mä muistan, että mä teini-ikäisenä mä haaveilin, että mä haluaisin mennä Kreikkaan jostain syystä. Että mä voisin asua siellä. Mulla ei ollut aavistustakaan, millaista siinä oli, mutta se tuntui vaan sitä, että... Mutta mä oon kyllä huomannut, että mä oon ollut entisessä elämässä siinä. Eli Kreikka on ollut sellainen niin kuin vahva vaikuttaja tähän elämään, että nostaa päätänsä vielä sitten. Joo, no oon mä kerran nyt käynyt Kreikassa, aikuisena, mutta ei se siitä niin kuin vetänyt silleen. Joo, aivan, kyllä. No mites tosiaan, niin sinun tämä maallinen vaellus tässä kulkee henkisen vaelluksen rinnalla, niin minkälaisiin töihin ja kouluihin ja lähdit sitten nuorena? No sitä, että mä kävin yksi vuosi vailla sitä ylioppilastutkintoa. Ja sitten mä päätin, että en mä halua sitä. Ehkä siinä oli vähän pelkoakin, en tiedä. Että en pärjäisi ehkä. Mutta mä päätin, että tässä tämä koulu on. Ja sitten mä mietin, että mitä mä nyt teen. Ei ollut aavistustakaan. Mutta sitä, että silloin kun mä lopetin sitä koulua, niin kun mulla on melkein koko ikäni on ollut psoriaasista ihottumaa, niin mä päätin, että jos mä menen hoitoon sairaalaan, no se oli aika karmea kokemus, mutta mä olin ehkä viikon siellä. Ja silloin tuli tällainen mun ystävä ja sanoi, että tässä on sulle nyt tämä niin kuin työ, mitä sä käyt opiskelemassa, niin sitten hän sanoi, että siihen niin kuin sinusta voi tulla somistaja. Okay. Niin mä ajattelin, että no joo, miksei. Ja sinne mä lähdin. No, somistajan ura kesti pitkänkin aikaa. No, se oli opinnot, ne oikeasti 2 vuotta. Ja sitten olin Elannossa töissä. Mitäs mahtoi olla 2 vuotta ehkä, 3. Ja sitten kun mä olin jo mennyt naimisiin silloin ja sitten kun mä odotin ekalla lapsen, niin sitten mä jäin kotiin, koska mulla oli sellainen tunne, että en mä voi antaa sitä kenellekään. Joo. Mun piti hoitaa itse. Kyllä. Ja silloin samanaikaisesti muutettiin Siuntioon. Että se oli vähän pitkä matka lähteä jonnekin sitten, niin mä päätin, että no, mä oon tässä kotona. Missä vaiheessa sitten tuli nämä henkiset asiat niin kuin enemmän elämään, että kun sä siellä lapsuudessa koet, että tämmöistä Jumalan kelkkaa ei lähetä, että mikä on näin tuomitseva, niin missä vaiheessa sulle tuli sitten tavallaan tämmöinen henkiset niin kuin heräämiset sitten? No mä muistan, että mulla oli paljon keskusteluja papin kanssa Siuntiossa ja tällaisen miehen kaverin kanssa, joka oli helluntailainen ja et jonkunlainen kaipaus oli kuitenkin saada jotain. Mutta ei se ollut niin konkreettista silloin vielä, että siinä meni aika pitkään, että muutettiin sieltä omakotitalosta, missä asuttiin, ja ruvettiin niinku kunnostamaan vanhan koulun. Joo. Ja sinne tuli eläimiä ja tuli vaikka mitä. Oliko tämä nimenomaan Siuntiossa? Se oli Siuntiossa, joo.
Ja vasta silloin pikkuhiljaa niin kuin oli sellainen niin kuin tunne, että nyt pitäisi saada jotain. Mm-hmm. Ja sitten tämä sama ystävätär, joka silloin ohjasi mut, niin se sanoi, että nyt sä voisit ruveta opiskelemaan taas, että sinusta tulee hieroja. Joo, ja sit mä menin siihen koulutukseen. Mm-hmm. Minkä ikäisenä sitten lähdit tätä hierojan tutkintoa tekemään? No kyllä mä olin 40. 40, joo. Et siinä oli, et mä niinku tavallaan näen elämäni silleen niinku monessa elämänvaiheessa, sykleissä, niin. Joo. Et oli silloin se vihreä elämä, missä niinku viljeltiin vähän ja mulla oli suuret kurpitsaviljelyt ja oli hevosia ja lampaita ja kanoja ja vaikka mitä. Ja se niin kuin vei koko sen ajan. Sitten oli tallitoimintaa ja ratsastustunteja ja vaikka mitä siinä. Ja sitten kun rupesin opiskelemaan hierojaksi, niin mä päätin, että en mä enää hoida muiden hevosia. Niin, oliko se ikään kuin yhden syklin päätös? Se oli yhden syklin päätös. Ja sitten vielä meni vuosi ennen kuin tytön hevonen, sit, joka tuli ekana, niin se lähti viimeisenä. Silloin oli niinku, jalat huonossa kunnossa. Joo. Ja piti lopettaa sitten. Mutta sitten se vaihe loppui siihen. Ja sitten muutama vuosi mä tein sitä. Niin no siinä mä voin kertoa. Et se oli niin ihana se koulutus, koska se oli Aala-instituutissa, se oli näkövammaisten koulussa. Joo. Ja ne otti sitten, koska se oli yksi ruotsinkielinen kurssi ja siihen ei saatu näkövammaisia tarpeeksi, niin mä sain tulla sinne sitten. Ja se oli tosi ihanaa. Aala-instituutti on muutenkin Pustelinmäellä oikein kaunis ja hieno paikka. Minäkin olen vuoden siellä viettänyt aikaa. Aha, joo. Joo, se oli tosi ihana paikka ja sitä, että silloin, mä en tiedä mitä nyt on, mutta silloin oli resursseja siihen, että meillä oli niinku voimistelutunneilla, mentiin kanoteilla ja kiivettiin kiipeilyseiniä Suulvallassa ja tehtiin vaikka mitä. Ja sitten kaikki nämä niinku kurssit, mitä piti nähdä niinku näkövammaisten silmien läpi tavallaan, että miten sä opit anatomiaa. Jos olet näkövammainen, niin meillä oli lankoja, mitä laitettiin näin. Ja, aivan. Joo, että miten ne lihakset menee. Sitten oli paljon harjoituksia ja sitä, mitä sitten tuli toisena vuotena, oli tällainen vaihtoehtojuttu. Ja se oli, musta tuntui, että se on yksi ainut kerta, mitä on ollut, tai ehkä on ollut ennen sitä, mutta ei sen jälkeen. Niin siinä oli homeopatiaa saatiin kokeilla. Ne oli Frantsilasta tullut sinne pitämään kaikkia tällaisia yrttijuttuja ja vyöhyketerapiaa ja kaikkia saatiin vähän niin kuin katella ja nuuskia. Ja se oli mulle ihan, että vau! Wow! Silloin mä tavallaan niin kuin vähän heräsin siihen, että tää on upeata. Et se vastasi jollain tavalla sinne sisimmän kaipuuseen. Joo, niin oli joo. Ja siitä se alkoi sit pikkuhiljaa sitä niin kuin henkisyyttä kasvamaan. Kun niin kuin ymmärtää sen, että kun näillä niin kuin yrteillä ja homeopatialla ja kaikilla niin voi tehdä muutoksia elämään, niin mitä kaikkia voi tehdä? Aivan. Mutta se meni vähän aikaa. Mä opiskelin lisää näitä eri aineita sitten Frantsilan ja sitten kävin homeopatiakoulunkin. 2,5 vuotta ja enkä sitäkään vetänyt ihan loppuun asti, mutta mä sain sellaisen niin kuin tunteen vaan, että kaikkia voi tehdä. Kaikki on mahdollista. Kyllä, kyllä. Ja se oli upeeta. No tosiaan tämä Frantsila, tuliko sinulle tutuksi muutenkin, että kävitkö siellä myöskin lisäkoulutuksissa vai? Joo, jonkun verran. Siinä tuli just nämä vyöhyketerapiat ja muuta tällaiset, että mitä niillä oli. Ja fytoterapiaa ja kaikki tällaista. No miten maallinen elämä tässä sitten, niin kun asuitte edelleen Siuntiossa? Ja... Joo, asuttiin 20 vuotta siellä aivan. Koulussa kyllä.
Ja joo, se oli oikeastaan sitten kun lapset lähti maailmaan, niin ja sitten muutenkin tuli sellainen tunne, että tämä meidän suhde ei oikein niin ole enää sitä, mitä se on ollut. Ja. Kyllä. Joo. No, kuinka tämä henkinen tarina sitten sai jatkoa, että kerroitkin tässä, että heti alkuun et kuitenkaan sitten vielä lähtenyt sitä viemään eteenpäin, mutta olit innostunut kovasti ja joo. opiskelit. Joo. Ja sitten oli sellainen niin kuin vaihe, kun tämä meidän yhteiselämä ei niin kuin sujunut, niin mulle tuli sellainen tunne, että apua, että mitäs mä tässä teen nyt. Että mä halusin pois. Ja kun mä meditoin, niin oli sellainen sisäinen ääni, että päästä irti kaikki. Ja mä en oikein tajunnut, mitä se tarkoittaa. Ja sitten jossain vaiheessa mä pyysin, kun mä olin niin ateisti kuin olin, niin en oikein sitä Jumalaa heti voinut ottaa siihen mukaan, vaan mä ajattelin, että no enkeleitä ainakin, siihen mä uskon. Tai mä päätin, että mä uskon siihen. Niin sitten ne enkelit oli siinä ja mä niinku olin käynyt yhden tällaisen kurssin, missä oli tällainen venäläinen parantaja, joka näytti, että voi pitää itsensä niin kuin heilurina. Ja siitä mä ihastuin, niin mä ajattelin, että okei. Muistatko vielä tämän venäläisen parantajan nimen? Valentina Liimatainen. Aha, okei. Okay. Onko hän edelleen Suomessa? On joo. Ainakin mun tiekseni Facebookissa näen välillä. Joo. Niin sitten mä rupesin tekemään kysymyksiä. Ja mä olin vähän niin kuin alakuloinen, kun mä ajattelin, että pitäisikö tätä niin kuin suhdetta purkaa ja pitäisikö lähteä sieltä isosta talosta. Ja silleen, niin mä ajattelin, että nyt mun pitäisi saada niin kuin tietää, että mitä tämä elämä oikein on. Että nyt mä haluan mennä mukaan siihen niin kuin henkiseen elämään, että nyt mä en enää halua tätä. No, en mä nyt sano, että en halua maallista elämää, mutta se ei ollut tarpeeksi minulle. Niin, jotain jäi puuttumaan. Jotain jäi tosi paljon puuttumaan. Minkä ikäisenä tämä lopullinen oivallus tähän henkisyyteen tuli? No se oli just siinä, ehkä mä olin 45 tai jotain sellaista. No aivan. Joo. Että aika myöhään, mutta. No, miten tämä Valentin Liimataisen kurssi sinuun vaikutti? No kyllä se teki tällaisia, niin kuin, mä sain oivalluksia, se oli aika sellainen niin kuin laaja kurssi, että se käsitteli niin kuin vähän sitä ja tätä ja kaikenlaista. Että ei syventänyt ehkä niin paljon, mutta se mitä oli niin kuin tärkein oli just tämä, että mä oon itse heiluri. Mitä se tarkoittaa sen, että olla itse heiluri? No sitä, että jos sä mietit, että jos sä niin kuin nojaat eteenpäin, niin se on jaa, ja ehkä taaksepäin, niin se on ei. Ja sit voi kysyä kaikenlaista, että jos mä teen näin. Ja sit pikkuhiljaa tuli, mä olin meditaatioryhmässä mukana ja siellä ehdotettiin sitä Elämän kukaan kirjaa ja mä ajattelin sitten, että sit kun mä luin sen, niin mä ajattelin, että vau, että miten saa sen Merkaban pyörimään, mitä meidän ympärillä on näitä niin kuin, ja muuten rakentaa sitä ja se oli sellainen hurja oivallus ja sitten mä rupesin kysymään kaikkia. Ja. Niin tämä Trunvalo Vencidek oli tämä kirjailija. Ja mitä tämä Merkaba tarkoittaa? No se on tällainen niin kuin kolmiomainen, että kaksi kolmio, siinä on miehen kolmio ja naisen kolmio. Ja kun ne pyörii, niin se pyörii rakkaudella. Ja sillä ja sitten se tekee sitä, että meidän niin kuin koko laaja, mitäs mä sanoin, se energiakenttä, se tulee niin isoksi kuin 16 metriä pitkä, kun saa sitä pyörimään. Ja silloin
tietysti tämä praanaputki, niin siinä rupeaa kiertämään, no sehän kiertää koko ajan, mutta kuitenkin niin kuin vielä enemmän, että saa meidän energiat niin kuin liikkumaan. Mm-hmm. Niin kuin onko praanaputki nimenomaan jotain energiaputkea vai mitä se tarkoittaa? No se on tällainen energiaputki, mitä niin kuin kulkee meidän niin kuin selkärangan niin kuin siinä kohdalla. Ikään kuin yhteys. Niin kuin... Joo, se on niin kuin maan ja taivaan yhteys tavallaan, ja sieltä tulee kaikki, kun kundaliini nousee, niin se nousee niin kuin tässä niin kuin juuri siitä, kun se alkaa. Mm-hmm. Joo, jatko vaan tarina. Joo, mihin mä jäin. Joo, no sitä kyllä, että se oli niin innostavaa se Melkisedekin kirja, että kun mulla oli aina ehdot matikassa koulussa ja en tykännyt ollenkaan mistään niin kuin matikasta eikä mistään geometriasta, ja se oli kauhean tylsää. Ja sitten kun mä löysin sen kirjan, niin mä olin ihan, että mä luin sitä ihan noin yhtä suorastaan ahmien. Joo, ja sitten siinä oli kaksi kirjaa, ja se kerrottiin näistä kaikista spiraaleista ja Fibonaccin kaikista näistä. Ja mä olin ihan, wow, tämähän on jotain upeeta. Se teki sinun hyvin suuren vaikutuksen. Tosi suuren. Mitä sen vaikutuksen seurauksena sitten sinussa tapahtui? No sitä, että tapahtui aika paljon. Mm-hmm. Että mulla oli sellainen tunnekin, että se opetti mua tavallaan tähän uuteen parannusmenetelmään, mitä mä kutsun nyt soul healings, mutta alussa se oli enkeliterapia. Joo. Koska silloin kun mä hoidin joku muu, niin mulla oli paljon kysymyksiä ja tälleen. Ja sit kaikki nämä niinku geometriset kuviot, niin ne näyttäytyi minulle, että ne oli ehkä kolmio. Ja, tai sitten ympyrä. Ja kolmiossa laitettiin aina niinku kolme henkilöä näin. Ja ympyrössä oli 7 näin. Ja sitten oli muita kuvioita, mutta nämä oli ne niinku tärkeimmät. Ja jos silloin kun mulla oli hoidettavaa, niin mä näin sen kuvion. Sitten mä sanoin, että no laita siihen 7 ihmisiä siihen ympyrään. Niin sitten ne tuli vaan nämä ihmiset, ja mä kyselin, että onko se oikein, joi. Ja sit oli sellainen, että mä ajattelin, että nämä pitää katkaista, nämä vanhat karmasiteet. Ja tämä oli aina niinku karmakuvio. Et silloin oli, jos oli 7, niin oli 7 ihmistä yhden elämän aikana. Niinku, ja joskus on ollut monta elämääkin. Tarkoitatko tässä kohtaa nyt niin ikkästi, että kun sinulla oli esimerkiksi asiakas siinä hoidossa ja pyysit häntä ajattelemaan 7 ihmistä, että tämän hoidettavan elämänpiiristä 7 henkilöä ja asettaa tavallaan siihen mitä hän tunsi jo tässä elämässä. Tavallaan sillä tavalla, jotka on ehkä karmallisessa sidoksessa sitten entiseen elämään tai moneenkin joskus. Aivan. Kyllä. Että ei ollut kysymys mistään henkiolentojen asettamisesta potilaan ympärille. Ei. No tietysti joskus voi olla kuolleenkin ihmisen, mutta kuitenkin aivan sellainen, mitä hän on tuntenut. Ja jossain vaiheessa on tullut joku sellainen niin kuin ei määrätty. Sitten olen vaan ajatellut, että siinä on joku, joka tarvitsee tulla siihen mukaan. Ja tätä kutsuttiin nimenomaan nimellä soul healing. Joo. Aivan. Ja tämä oli sen jälkeen, kun olit sitä enkeliterapiaa tutustunut, niin sen jälkeen tuli tämä soul healing. Ei, kun se oli sama juttu sama tavallaan. Asia. Mä vaan niin kuin, että mulla oli tällainen, niin kuin muutettiin sitten Inkooseen mieheni kanssa vielä, oltiin silloin yhdessä, niin rakennettiin sellainen talo. Ja hänellä oli sitten tietokone tai tällainen niin kuin, firma. Ja sitten mulla oli se enkelikeskus, mitä mä kutsuin sitä. Ja silloin mä tein sitä. Ja tietysti hierontaa myös, se on ollut mukana niin kuin sellainen niin kuin, koko ajan mun elämässä. Sopiiko kysyä, että millä tavalla miehesi suhtautui tähän
uuteen auenneeseen elämäntiehen näihin henkisten asioiden kanssa, että tietotekniikan alalla ei välttämättä ole ihan itsestäänselviä nämä asiat. Ei. Kyllähän nyt, no eihän ehkä ollut niin mukana siinä. Ja kun mä ensin olin kauhean innostunut homeopatiasta ja sit jätin sen, niin mä huomasin, että hän ajatteli, että okei, just kun mä oon tullut siihen mukaan, että et on homeopatiaa, niin nyt sä siirryt siihen parannukseen. Että ei se ollut ihan hänen juttuja. Mutta toisaalta mä näen kyllä sen tietokoneenkin, että et se on vähän niin kuin parannusta tavallaan. Että et parannuksessakin käytetään monta eri tasoa ja tietokoneessakin löytyy kaikki nämä niin kuin tiedot ja tällaiset. Ja nyt mennään tietokoneella niin kuin maailmaa ympäri. Ja nyt on niin helppo saada yhteyttä, niin kun ajattelee, että parannushan on sitä, että me käytetään näitä, että mä voin niin kuin lähettää parannusta vaikka Amerikkaan, koska se menee sen niin kuin energiakenttien niin kuin läpi. Mehän ollaan yhtä kaikki, että eihän siinä ole mitään. Kunhan saan sen niin kuin ihmisen siihen ajatuksissa, niin voin lähettää niin kuin parannus ja tunnen myös niin kuin käsillä. Että mä oon aina tuntenut niin kuin käsillään paljon, niin sit ihminen on siellä ja sit mä hoidan sitä näin, vaikka asuisikin kaukana. Joo. Tämä tavallaan tämä hoitajan rooli ja tämä hoitajan tehtävä, heräsikö se siellä Valentinin kurssilla vai missä kohtaa havaitsit, että sinulla on taipumusta tähän hoitajan tehtävään? No nyt mä en muista, mikä tuli ekana. Mä luulen, että se oli sitä, että mulla oli lehti edessä ja sit siinä oli ilmoitus, että siinä oli Pranic Healing kurssi. Ja se vaan niin kuin pomppi ulos siitä lehdestä ja mä kattelin sitä, mä ajattelin, että apua, pitäisikö mun mennä parannuskurssilla, että eihän mulla ole mitään sellaisia kykyjä. Luultavasti se oli ekana. Joo. Ja sitten mä avasin sen uudestaan ja taas se pomppi siitä ulos ja sit mä ajattelin, että no pitäähän mun soittaa sinne. Tapahtuiko tämäkin silloin noin 45 ikäisenä? Suurin piirtein joo, että kaikki tuli aika nopeasti sitten. Ja sitten hän sanoi, että joo, kuka tahansa voi tulla parannuskurssille, että tuu nyt vaan. Ja sitten mä menin sinne ja siellä se oli ihan hyvä siinä mielessä, että vaikka Pranic Healing ei ollut mun healing-juttu, niin siinä opeteltiin niin kuin tuntemaan energiaa ja putsaamaan chakroja ja tunnistaa niitä ja katella. Niin se oli tosi ihanaa. Ja sitä mä teen vieläkin, että mä kattelen chakroja ja puhdistan. Voisitko kuvata hieman tätä tavallaan energian tuntemista ja mitkä on ne sisäiset työkalut, joilla sen energian voi itse oppia tuntemaan? No mä luulen kyllä, että ekana kun haluaa kokeilla, niin vaikka kokeilee, että missä täällä on tämä niin kuin energiakenttä. Kuka tahansa voi. Että tässä tulee tällainen pieni vastuus. Et tuntee, että tässä on tämä pallo. Joo. Ja sillähän on monta eri, että se tulee vastaan niin kuin kaikilla niin kuin elävillä ja ei-elävällä, niin on aura ympärillä. Joo, kyllä. Ja sitä voi tunnistaa. Onko se tavallaan sisäisillä tuntoelimillä tuntemista vai tunteeko se jotenkin fyysisenä tuntemuksena vai kuinka arvioisit? No ehkä ensimmäisenä sitä, että niinku tunnistaa, että energioita, kaikkihan on energiaa, että energioita on ja että me eletään tällaisessa energiamaailmassa, että pöytä on energiaa ja me ollaan energiaa ja mutta sit silleen, että et ihan fyysisesti pitää niinku tunnistaa sitä energiaa harjoittamaan. Eli tavallaan ensiksi ajatellaan, niinku, luodaan se tuolla mentaalisella tasolla tavallaan se ajatus siitä, että kaikki on energiaa ja kaikki muodostuu energiasta, jonka jälkeen se on sitten helpompi tavallaan niinku,
tunnistaa myöskin niin kuin ympäristöstä. Mikä herkkyyden rooli on tässä havaitsemisessa, energian havaitsemisessa? No ehkä on niin kuin pikkasen helpompi, jos on herkkä ja nopeasti tunnistaa sen energian, mut ihan harjoittelemalla niin kuka tahansa voi tehdä sen. Mainitsit myös näistä sakroista. Millä tavalla ne sakrat koit tai näit? Tuliko ne jotenkin näkyväksi sinulle nämä sakrat? No mun pitää myöntää, että mä näen niin kuin näen ja en näe. Et tavallaan niin kuin sisäisillä silmillä sitä, että ne tulee enemmän niin kuin tietona, eikä niin kuin, ja ne geometriset kuviot voi joskus olla vain kuvana, mut enimmäkseen silleen, että mä saan tiedon. Että näin se on. Kyllä. Jos ajatellaan tätä niin kuin sakroja, niin niistähän puhutaan, että ne on niin kuin 7 energiakeskusta, joka niin kuin liittyy ihmiseen. Voitko kertoa oman käsityksesi, millä tavalla näet niin kuin sakrat, sen merkityksen ja mitä ne ovat niin kuin sinun maailmankuvassasi? Joo, no nehän on tällaisia meidän energiaympyröitä, jotka niin kuin liikkuu ja antaa sitä energiaa. Et sen tunnistaa joskus, kun on kun pelkää tai jotain, niin pistää kiinni kaikki chakrat. Ja silloin tuntuu sellaiselta, että ihmeellinen olo. Mutta sitten kun sen saa avattua taas, niin ne pyörii. Ja sitten on sellainen asiakin, että jos ihminen on masentunut, niin yleensä niin kuin chakrat pyörii toiseen suuntaan. Ja myös tämä merkkava, jos se pyörii, niin se yhtäkkiä voi pyöriä. Niin kuin mennä väärään suuntaan. Aivan. Ja silloin tulee sellainen olo, että apua, mitäs mä täällä maailmassa teen. Sakroihin liitetään aika useasti myöskin erilaiset värit. Mitä sinä ajattelet asiasta? Joo, kyllä mä olen ihan samaa mieltä, että siinä on väriä. Meillä on kyllä tosiaan paljon enemmän kuin näitä 7 chakraa. Et yläpuolella on chakroja enemmän kuin 7. chakra täällä. Ja sitten on alapuolella, jalkojen alapuolella. Ja sitten on kaikki nämä pienet, 32 pientä chakraa, mitä meillä on kehossa. Oletko omakohtaisen tutkimuksen kautta havainnut, sisäisen tutkimuksen kautta nämä kaikki sakraat, vai onko tämä johonkin tiettyyn kirjallisuuteen viittaava asia? No yleensä on niin, että ensin ehkä lukee jotain ja sitten innostuu siihen ja sitten rupeaa niinku kokeilemaan itse. Että kyllä mä koko ajan niinku tunnistan ja kokeilen ja kun mulla on asiakas, niin kokeilen, että miten, missä kunnossa ne on. Ja silloin kun mä aloitan, niin se on aika mielenkiintoista, kun et kaikki chakrat menee kiinni. Jos teen sitä soul healingia. Ja se tarkoittaa sitä, että pitää kaikkien chakrojen kanssa tehdä työtä. Siis koko ihmisen kanssa ja karman ja kaikki. Et silloin mä tiedän. Mutta heti kun se työ on tehty, niin sit taas pyörii tosi hyvin. Aivan. Onko nämä sakrat jollain tavalla niin kuin muuttumattomia? Vai muuttuuko sakrat jollain tavalla muuta kuin se pyörintäliike tai muuta? Joo, no sitä kun mä aloitin, niin mulla oli sellainen tunne, että ne meni eri suuntiin. Kun ihmiset sanoivat, että toiset chakrat menee tänne päin ja toiset tänne päin ja silleen. Niin mä huomasin vaan, että yleensä ne pitää kyllä pyöriä niin kuin samaan suuntaan. Mutta se on sitä, että kun ei ole niin kuin mukana siinä kokonaan, niin ne voi sit olla vähän. Mutta se tekee sellainen niinku tunne, että ei ole ihan tässä ja nyt, ja että ne vaan niinku, et ei ole oikein päässyt niinku, että mä muistan, että mun chakrat teki temppuja mun kanssa pitkään. Mitä se tarkoittaa? No sitä, että ne aina välillä niinku muutti suuntaa ja tätä, että mä en ollut ihan varma, että miten se menee. Et se oli niinku ihan sellaista kokemusta ja sitten sen mukaan, kun niinku,
korottaa näitä energiatasoja, niin saa enemmän niin kuin tietoa. Ja kun puhutaan näistä sakroista, niin onko niillä jotain tekemistä sitten niin kuin sen ihmisen henkisen kehityksen kanssa, vai onko se kuvausta enemmän siitä sen ihmisen sen hetkisestä voinnista? No kyllä sekä että, mutta kyllä se on henkisen kasvun mukaan kyllä. Että sakrathan laajeneekin, että voi olla ihan pienet sakra, tällaiset niin kuin ympyrät, ja sit voi olla laajempia. Et kyllä se tarkoittaa sitä, että niin kuin muutenkin kaikki energiat, niin nehän kasvaa sen mukaan, kun nostaa värähtelyjä. Onko näillä eri sakroilla joku omat tehtävänsä tai oma semmoinen, niin kuin, mikä niillä kuvaa jo niitä? Joo. Jos ajattelee niin kuin perussakraa, niin sehän on, kun tullaan tänne elämään, niin se on niin kuin sen lapsen eka sakra, joka niin kuin avautuu. Et siinä on kaikki nämä niin kuin siihen, jos ensimmäinen sakra on kiinni, niin sen tietää ihan varmasti, että siinä on joku tällainen perheongelma. Eli tavallaan, puhuuko ne juuri sakrasta? Joo, kyllä. Sitä joo. Et joo. Siinä on juuret siihen niin kuin tässä elämässä. Ja sitten se jatkuu siihen, että tulee sakraali tai seksuaalisakra. Ja se tarkoittaa sitä, että kun lapsi kasvaa, niin tulee mukaan näitä. Ja sitten tämä niinku sydänchakra antaa enemmän tätä rakkauden tunnetta. Ja sitten kun mennään vielä niinku pään kohdalle, niin se on sitä meidän universumia tavallaan. Et kaikkihan puhutaanko on meidän tietoisuudesta vai? Niin, joo, tavallaan, että kun ajatellaan, että meillä on kaikkia sisällä. Meillä on Jumala sisällä tavallaan, koska me ollaan osa sitä kokonaisuutta. Ja meillä on tavallaan niin kuin koko universumikin meidän sisällä. Kyllä. Sakrat on hyvin mielenkiintoinen ja loppujen lopuksi aika vähän käsitelty aiheesta. Ihmiset monesti sivuaa niin kuin omassa tarinassa ja kertomuksessa, mutta aika useista ei lähdetä aukomaan hyvin paljon. Mutta mielenkiintoista oli kuulla tästä. Kerro tosiaan, että nämä hoidot ja nämä alkoi siellä 45 vuoden, ja mitä sen jälkeen tapahtui? Millä tavalla tarina jatkuu? No, se oli tosi niin kuin mielenkiintoista saada tätä, ja mä tunsin tavallaan, että tämä oli niin kuin lahja mulle, tämä niin kuin hoito. Mutta mä olin jotenkin vielä kauhean epävarma. Ja en ollut ihan varma, tai varmaankin jonkunlainen vanha karma, joka on tullut mun kanssa mukaan tänne, että en uskaltanut ihan antaa kaikkia. Että mä pelkäsin, että mä teen pahaa jollekin. Että mä ylitän jotain. Mutta jossain vaiheessa sitten oli tällainen niinku juttu, mitä tapahtui mulle, kun mulla oli asiakas. Ja sitten mä niinku, tavallaan musta tuntuu, että mielenvoimalla ajattelin, että nyt mä teen tätä, että tää on niinku sitä, mitä tämä ihminen haluaa, enkä kuunnellut, että mitä se niinku tarvii nyt tällä hetkellä, koska se on eri asia, mitä minä näen ja mitä niinku ihminen tarvitsee. Niin sitten kun mä vielä käytin tätä niinku heilurimenetelmää, niin kun mä ajattelin, että no tätä näin, niin sitten löin pääni tällaisen näkymättömään seinään. Ja se oli kyllä aika upeeta, että silloin mä ajattelin, että aha, tätä ei saanut tehdä. Voi kiitos. Että nyt mä tunnistan, että täällä on joku mukana koko ajan. Enkä ollut no, ihan niin varmuuden. Varma. Että, joo. Niin. Mut kyllä siinä meni kauan kuitenkin ennen kuin ja tavallaan sitten nyt kun tuli tämä prananaadi, niin se on ollut tällainen, niin kuin se on vienyt niin paljon aikaa. Opiskelua. Opiskelua tosi paljon, joo. Niin jotenkin mä jätin tämän soul healingin ja sitten mun piti ottaa sitä uudestaan, niin mä päätin, että pakkohan mun on ottaa sitä, koska mä oon saanut sen itselleni. Kyllä. Seurasiko tätä henkistä heräämistä, mikä niin kuin tapahtui, niin
jotain erilaisia muita henkisiä kokemuksia tai asioita? Joo, no silleen mä tosi harvoin näen värejä ja silleen, mutta kerran kun meditoin, niin mä näin oppaani ja se oli niin ihana kuva. Se oli tällaiset herkät, kyllä miehen kasvot, mutta tosi nätit ja kauniit. Ja sitten sillä oli kirkkaan sininen turbaani ja jotain sinistä pukua. Ja siinä se oli se kuva hetken. Ja mä näen sen vieläkin, sen kuvan. Se silmien piirtyy ihan niin kuin silmille, että sisäisille silmille. Et mä olin, että vau, onko sellaista nähdä. Ja toisen sellaisen näin, mitä mä näin, niin oli, että kun mä mietin sitä, no se oli varmaankin sitä, että olin miettinyt näitä planeettoja ja muuta tällaista. Ja sitten yhtäkkiä tuli Merkurius tuli mun eteen näin. Ja mä kuulin oikein äänen sanoa, kun se pyöri mun ohi meditaatiossa. Mä olin ihan, wow. Ja sitten mä ajattelin, hetken mä ajattelin, että mut Merkurius hän on niinku retrograde, mitä se on, että se menee niinku, pitäisi mennä taaksepäin. No eihän se oikeasti mene, mutta se vaan näkyy täältä maapinnalta silleen. Niin, niin sitten mun ajatus vei sen, että se tuli takaisin. Aivan. Sitten mä nauran kuvan. Tulin pois. Tuliko tavallaan myöskin nämä henkimaailman niin kuin, kokeminen jollain tavalla sitten mukaan näihin meditaatioihin? Joo, ja enemmän sellaista, että niin kuin viestejä, että mitä voi tehdä. Ja että tämä henkiopas niin kuin antoi sinulle tämmöisen niin kuin kuvan itsessään. Ja seurasiko siitä kenties tällainen niin kuin yhteys tai jonkunnäköinen? Niin kuin joo, kyllä. Joo. Miten kuvaisit tätä yhteyttä henkioppaaseen? Miten se tapahtuu? No yleensä kun kysyn kaikenlaista ja saan vastausta, niin sillä lailla. Tuleeko se vastaus tavallaan niin kuin semmoisena intuitiivisena sisäisenä tietona vai? Joo. Tai joskus niin kuin muillekin, että voi avata kirja ja siinä on just sitä, mitä se tarvii tai jotain tällaista, että jos ei aina tule heti. Aivan. Elikkä eri keinoin kommunikoi tämä arjessa näkyvissä asioissa. Joo. Kyllä. Liittyykö jotain muita tämmöisiä henkisiä uusia kokemuksia tai muuta niin tähän aikaan ja jotain sen jälkeen? No ehkä enemmän sellaisia niin kuin tietoja kuin meditoijaa ja tällaista, että mitä kaikkea voi niin kuin itse, minkä ympärillä voi meditoida ja mitä voi niin kuin ottaa itselleen sitä niin kuin tietoa. Elikkä tavallaan niin kuin semmoinen eräänlainen selvätietoisuus asioihin avautui vai? Joo, kyllä joo, mutta kyllä sitä saisi olla enemmän. En mä valmis mitenkään. No, mehän olemme täällä maaplaneetalla kaikki ihmiset. Varmaan sen takia, kun me emme ole valmiita. Niin, sitähän se on jo. Mutta tosiaan niin maailmankuvanahan tämä on niin kuin muuttanut sinua niin kuin hyvin paljon. Että tämä, on joo. Että niin kuin siitä, mitä on lähdetty sieltä lapsuuden niin kuin mielenmaisemista, niin sehän on rakentanut valtavan paljon laajemman maailman niin kuin sisäisesti ja tavallaan se kokemuksellisesti. Joo, on se sitä. Mutta sitä, mitä on seurannut aika pitkään, on sitä, että se niinku heikko itsetunto. Että sen kanssa mä oon tehnyt tosi paljon työtä kyllä. Kyllä. Se on monissa niin monilla ihmisillä hyvin niin kuin keskeinen kipukohta elämässä. Ja sen kanssa on tietenkin kukin omalla tavallaan tekee töitä. Joo, ja tavallaan kun me otetaan jotain niin kuin meidän niin kuin reppuun, kun tullaan tänne maan päälle niin kuin tässä elämässä, niin mullahan se on ollut se juttu. Jos ajatellaan tätä maailmankuvaa, joka on syntynyt näiden oman elämän kautta ja näiden omien kokemuksien kautta, niin
minkälaisista asioista ja koostuu sinun tämänhetkinen maailmankuva? Mitä se niin kuin pitää asioina sisällään? Onko siinä jotain tiettyjä arvomaailman muutoksiakin tapahtunut sitten niin kuin suhteessa menneeseen? No totta kai joo. Jos ajatellaan sitä ekaa sellaista niin kuin vahvaa tietoa, mitä tuli niin kuin homeopatian kautta, että kaikki voi muuttaa ja kaikki voi tehdä, niin se on tavallaan seurannut mua. Ja sitten tuli parannus, joka niin kuin sitäkin voi tehdä kaikkea. Mutta sehän on siitä kiinni, että miten puhdas parantaja itse on tai henkilö, joka tekee sitä, mitä kaikkia saa niin kuin tehtyä. Aivan. Eli tavallaan siinä joutuu kiinnittämään siihen omaan hengen puhtauteen tietyllä tavalla niin kuin jatkuvasti hyvin paljon. Huomiota. Joo. Kyllä. No sehän on toisaalta just semmoinen hyvä tapa, koska silloin sä huolehdit itsestäsi myöskin, pystyäksesi huolehtimaan muista. Joo, ja se on tosi tärkeää kyllä. Onko tämä vaikuttanut, jos puhutaan arvomaailmasta, niin nyt sinun Jumalan kuvaan? Onko se muuttunut siitä lapsuuden kokemuksesta? No totta kai, joo. En enää usko, että Jumala rankaisee. Tai sehän oli sen naapuritytön. Niin, aivan. Mutta silloin mä laitoin luukut kiinni, mutta kyllä ne on avattu monta kertaa uudestaan ja uudestaan. Joo. Tuleeko sinulla, kun mietitään jumaluutta ja Jumalaa, niin millä tavalla sinä luonnehtisit sitä oman ajatuksen mukaan? No sitä, että se on sitä energiaa, mitä on kaikkialla ja on meidän ympärillä. Ja se on tavallaan sitä rakkautta, se on sitä tyhjyyttä, mistä me ollaan tultu. Ja Jumalahan on kaikkea, mutta silloin kun Jumala on niinku, perusmuodossa, niin Jumalahan on tyhjyys ja rakkaus. Eikä niinku, mä ymmärrän sen silleen, että meitä on luotu siksi, että me voidaan niinku käydä läpi kaikkia erilaisia kokemuksia, että tavallaan niinku, et se on niinku osa Jumalan niinku tehtävää, et saadaan tätä maapalloakin energiat nousemaan ja meidän omat energiat ja meidän evoluutio nousemaan että me ymmärretään, miten me kuljetaan tässä maailmassa ja miten me päästään eteenpäin. Ja mainitsit sanan evoluutio, niin onko tässä tavallaan käynnissä kahtalaista evoluutiota, että tavallaan tämä fyysinen evoluutio, joka kulkee hyvin hitaan askelin, ja sitten taas toisaalta semmoinen henkinen evoluutio? Joo, on se. Ja henkinen evoluutio on siitä, että me ollaan kaikki yhtä, että me vedetään niin kuin mukaan kaikki. Että ei me niin kuin yksin missään kuljetaan ja sanotaan, että me ollaan niin kuin saavutettu sitä niin kuin viimeistä niin kuin prosessia silloin, kun kaikki maailman ihmiset on tullut mukaan tavallaan. Se on niin kuin suuri vastuu meille kaikille, että tehdä sitä työtä. Eli ikään kuin jokaisella on oma osansa sen kollektiivisen henkisen tietoisuuden niin kuin kohentamiseksi. Tai... Joo, niinhän se on joo. Kyllä. Jos ajatellaan nyt sitten tätä sinun tarinaasi, niin nyt sinulla tänä päivänä on, teet näitä hoitoja ja teet niitä Karjaalla ja teet Helsingissä. Voitko kertoa hieman tarkemmin nyt näistä tämänhetkisestä työstä ja näistä keskuksista, joissa työskentelet? Joo, no me ollaan ne kolme naista. Siinä on Anneli Sjöstedt ja Mariana Kaakinen ja minä. Ja meillä oli sellainen hassu nimi siinä, että kun me ollaan Ines, Anneli ja Mariana, niin me kutsuttiin sitä IAM Centeriksi. Ja sitten vuokrattiin niin kuin Karjaalla työhuoneen. Ja sieltä me jaetaan sitten tätä työhuonetta silleen, että kun tulee hoitoja, niin meillä on määrätyt päivät ja tehdään. Niin sitä me vuokrataan kokonaan. Ja nyt tässä niin kuin Uudenmaan kadulla niin me ollaan mukana
tällaisessa, kun Klee on lähteessä. Annika Klee. Joo. Joo. Joo, että me vuokrataan sieltä huoneen, mutta se on vaan maanantaipäivä. Ja joo, aivan. Et ainakin aluksi. Mm-hmm. Olen nähnyt joitain mainoksia, joissa puhutaan myöskin niin näistä selvännäköisistä ja tämmöistä mediaystunnosta. Onko se sitten enemmän Annelin ja Mariannan juttu? Joo. Että sä olet enemmän niin kuin keskittynyt nimenomaan tähän hoitopuoleen. Joo. Kyllä. Mut miksei, ei sitä tiedä, mitä avautuu vielä. Niin, tulevaisuus tuo tullessaan. Niin. Niin, kyllä, kyllä vain. Tuleeko mieleen jotain asiaa, mitä ei ole käsitelty, mutta ihan olennaisesti liittyy sinun tähän henkiseen elämään, kasvuun, ajattelutapaan? Se voi olla jokin henkinen käännekohta, jossa olet ehkä tavallaan niin kuin huomannut, että sinut on johdatettu uudelle tielle. Joo, no onhan näitä käännekohtia ollut. No en mä voi pistää silleen niin kuin sormeen siihen muuten kuin sitä ihan alkua, että kun mä olin onneton ja halusin pois ja siitä se alkoi. Se, muuten se on ollut sellaista niin kuin jotenkin aika tasaista sellaista niin kuin matkaa. Mm-hmm. Ja et koko ajan sellaista niin kuin kasvamista ja saada tunnemaailma niin kuin silleen, että ei enää niin kuin ota vastaan kaikkia ja et löytää sen sisäisen rauhan ja jumaluuden siinä itsessään. Minkä ajattelisit olevan ehkä sellainen niin kuin tärkein asia, jonka haluat henkisessä, niin kuin, henkisesti tai henkisessä kasvussa saavuttaa? Mikä on semmoinen ihanne tila, optimaalinen tila omassa henkisessä kasvussa, minkä toivoisit saavuttavan tämän elämän aikana? No se on sitä, kun ajatellaan, että se Jumalan rakkaus se on siinä niin kuin tyhjyydessä tavallaan, että saadaan se niin kuin dualiteetti tavallaan vähän niin kuin pienemmäksi ja sitä astraalielämää, sitä tunne-elämää, niin kuin, että se niin kuin, ja totta kai meidän pitäisi tuntea tunteita, mut ei niin kuin ottaa itselleen niin kuin kaikki. Mm-hmm. Kaikki, kun mä oon kantanut pienenä kannoin kaikkien surut ja kaikkien niin kuin, mut nyt mä en enää niin kuin tarvitse sitä, että koko ajan, että siinä on ollut monta vuotta sellaista työtä, kun mä tiesin, että nyt tuo ihminen loukkasi minua. Ja mä menin kotiin ja mä kysyin, että miten mä voin leikata pois nämä siteet tähän ihmiseen, koska mä tiedän, että jos meillä on joku karmaside, niin se vaikuttaa minuun, että mulla on ne tunteet vielä. Et mä oon aina mennyt silleen niin kuin kotiin tekemään työtä itseni kanssa. Ja se tekee sen, että pikkuhiljaa voi niin kuin päästä irti. Minkä näkisit tavallaan meditaation tehtäväksi, kun puhutaan omasta henkisestä kasvusta? Mitä meditaatio sinulle opettaa? No se opettaa kyllä sitä, että silloin me ehkä päästään siihen niin kuin optimaaliseen niin kuin jumaluuteen tai tavallaan, että se tyhjä tila. Mehän siihen aina pääse, mutta mut välillä tuntuu, että nyt siinä voi vaan olla ja levätä. Sitten välillä meditaatio voi olla sellaista taistelua. Onko meditaatio mielen liikkeiden kanssa taistelua vai jonkun muun asian kanssa? No se on enemmän silleen, että niinku sitä sisäistä rauhaa niinku kun saavuttaisi, että välillä on sellainen tunne, että ei jaksa istua siinä. Mutta silloin ei kannata istuakaan, että silloin pitää tehdä jotain muuta. Mutta kyllä mä yritän meditoida pari kertaa päivässä. Jos ajatellaan näitä erilaisia keinoja, joilla tämä sinun ihanne henkinen tila olisi saavutettavissa, niin osaatko nimetä joitain keinoja niin kuin meditaation ulkopuolelta, jotka voisi auttaa saavuttamaan tämän päämäärän? No siinä on aika paljon niin kuin meditoin nykyään sitä prananaadia niin kuin näitä opetuksia, mutta ne on sellaisia
että sitä ei saa kertoa, mut muuten näin kun ajattelee, niin jos ihan aloittaa, ettei ole ennen meditoinut, niin joku kasetti voi olla sellainen, että se vie sellaiseen niin kuin rauhan ja tyyneen tilaan. Mutta sitten voi ajatella, että hengittää, että antaa sen hengityksen niin kuin viedä. Et ei niin kuin, ja sitten heti kun tulee ajatuksia, niin vie sen ajatuksen pois ja sitten taas hengittää. Niin se on yksi asia, mikä on helppo, että silloin voi päästäkin sellaiseen tilaan. Ja sitten ehkä hengittääkin kahdella chakralla esimerkiksi. Mitä tarkoittaa hengittää kahdella sakralla? No kuvittelee, että ehkä tulee tästä sakraalisakralta ja ehkä täältä kurkusta, niin sulla on niin paljon ajattelemista, että sä saat sen energian niin kuin siihen, että ne ajatukset häviää. Okei. Et se on aika hyvä tapa. Kyllä. Jos ajatellaan nyt tätä henkistä kasvua ja tätä ultimate goal, tämä tavoite, mitä halutaan saavuttaa, niin millä tavalla maallinen elämä voisi johdattaa tai viedä näitä tavoitteita eteenpäin? Onko sillä jokin rooli tai tehtävä tällä maallisella elämällä suhteessa omaan henkisen kasvuun ja siihen päämäärään? Joo, totta kai mehän ollaan olentoja tässä maan päällä. Että kyllä se on aika tärkeää, että me ollaan täällä, mutta no, mä olin itse silleen, että mun piti päästä vapaaksi, mutta en mä nyt ehdota sitä kaikille. Että kyllä tällainen niin kuin suhde on tosi tärkeää välillä. Mutta se oli mulle niin tärkeää, että saisin olla yksin ja tehdä näitä niin kuin meditaatioita. Ja toisaalta ihmisen on noudatettava sitä omaa sisäistä intuitiota, joka puhuttelee häntä. Mutta itse olen miettinyt vain sitä, että nähdäänkö sille maalliselle elämälle jotain niin kuin tarkoitusta suhteessa siihen omaan henkiseen kasvuun. Totta kai, koska jos ajatellaan, että jos me oltaisiin niin kuin siinä Jumalan tyhjyydessä ja rakkaudessa, niin eihän meillä olisi mitään tunteita. Silloinhan se on. Että se on vaan täällä maan päällä, mitä meillä on näitä tunteita. Että silloin me voidaan oppia niin kuin käydä läpi näitä niin kuin pahoja tunteita ja sitä vihaa, mitä me ollaan tuotu jostain edellisestä elämästä tai surua tai mustasukkaisuutta tai jotain. Että ne pitää käydä läpi. Neil Donald Walsh sanoi tässä keskustelua Jumalan kanssa kirjassa tästä, että ihminen olisi ollut siellä tyhjyydessä ja taivastietoisuudessa alkujaan, mutta hän oli sitten kaivannut kokemusta ja sen takia sitten lähtenyt inkarnoitumaan tänne maan päälle. Ja nyt ihmisen ajatuksena ja tehtävänä olisi muistaa se oma jumalainen olemuksensa ja minänsä. Toteutuuko tämä filosofia jollain tavalla? Joo, juuri niin kuin sä sanoit, että se on tosi hyvin sanottu, koska... Sen sanoi Neil Donald Walsh. Niin, okei. <Okay. köhön> Joo, että juuri sillä mä näen sen, että me ollaan täällä kokeilemassa kaikkia. Kyllä. Ja sitten kun huomaa, että jos me ollaan jääty niin kuin paikalle jotenkin, että miten saa nostettua sen energian niin, että me päästään eteenpäin. Mulla oli jossain vaiheessa sitä, että kun mä pelkäsin paljon asioita, niin mä päätin, että nyt en koskaan sano ei mihinkään. Et jos ei ole niinku huono juttu mulle, että mä yritän mennä mukaan kaikkiin asioihin, mitä mä en ole ennen tehnyt. Jos se sitten on uskallusta tai vaan niinku maailmankuva on ollut erilainen tai jotain. Et nyt pitää niinku nähdä sitä maailmaa toisella lailla. Kyllä. Minkä näköisen roolin näet egolle tässä meidän maailmassa? Niin, siis minun egoni vai? Joo. Niin, no onhan se ollut matka, egon matka tässä. Trippi tässä niin kuin koko matkan siitä, kun on ollut pieni lapsi ja pikkuhiljaa niin kuin
näkee sen, sen niin kuin egon ja dualiteetin ja kaikkia. Ja sehän on hyvä asia tavallaan, että me nähdään sitä ja että me, muuten ei me päästä eteenpäinkään. Mikä se ekon tehtävä sinun ajatuksen mukaan on? No se on sitä, että opettaa meille näkemään. Voiko eko toimia esteenä henkisessä kehityksessä? No totta kai voi, mutta jos antaa sen tehdä sitä. Joo, sehän on silloin, että se kertoo meille, että sä voit tehdä tätä. Ei, tämä on pelottavaa, että älä mene siihen mukaan. Ja sehän on egon ääni, joka on siellä mukana. Mutta kun astutaan sen yli, niin sitten... Eli ego on hyvä renki, mutta huono isäntä. Niin on. Kyllä. Onko jotain sellaista, mitä haluaisit tuoda esille tässä haastattelussa, jota en ole osannut kysyä? Tai jokin viesti, jonka haluat yleisölle sanoa? Joo, mitäs mä sanoisin, että... No sitä ehkä, että olisi kiva niin kuin, tai hyvä etsiä sitä sisäistä minää ja yrittää päästä eteenpäin sillä lailla, että ja meillä kaikilla on niin oma maailma, koska me ollaan yksilöitä ja me ollaan sitä, että meillä on koko se maailma meidän sisällä, niin pitää muistaa, että ei niin kuin kuunnella, mitä toiset on saavuttanut ja ei pitäisi niin kuin ajatella, että toi tietää paljon enemmän ja ihminen osaa paljon enemmän, että mä oon niin pieni tässä, että enhän mä mitään voi tehdä. Mutta mä oon ihan varma, että jos meditoi ja rupeaa niin kuin kuuntelemaan omaa itsensä, niin kyllä se sieltä löytyy. Et kaikki me ollaan niin kuin Jumalan lapsia ja meillä on kaikilla sitä Jumalaa sisällämme. Jos ihmiset haluaa tulla hoitoon, niin miten se onnistuisi, yhteydenotto sinun parhaiten? No puhelimitselle. Tai tietysti voi lähettää sähköpostiakin. Onko teillä olemassa tällä IAM Centerille jonkunnäköinen sähköpostiosoite tai kotisivu? Joo, no IAM Centerillä on nyt tällainen Facebook-sivu, missä on tiedot. Ja sitten mulla on itselläni sellainen, missä on www.angel.fi. Angel.fi. Joo, angel.fi. Joo, kiitoksia Ines. Tämä oli minulle kunnia saada haastatella sinua. Kiitos. Kiitos sinulle. Joo.